Puhutaan varmaan ikääntymisestä nyt. En tiedä, onko se hyvä vai huono aihe, mutta katsotaan, mitä juttuja me keksitään siitä. Ja täällä on, joo, tää on ensimmäinen sivu. Niin en ole ihan varma, ehkä en muista, ollaanko me Tao joskus puhuttu tästä aiheesta. Muistatko sinä? En muista, en ollut Joo. paikalla varmaan silloin. Joo, ehkä ei. En ole ihan varma kenen kanssa olen puhunut, mutta ei varmaan ole ehkä täällä YouTubessa ollut. Ikä ja maailman katsomus. Eli se voi olla vähän erilainen juttu eri kulttuureissa ja musta olisi mielenkiintoista kuulla, että mitä se tarkoittaa olla vanha tai olla nuori sun kulttuurissa ja mikä on sun ymmärrys siitä, että minkä ikäinen on vanha? Mitä sä ajattelet? Tai miten esimerkiksi sun kulttuurissa nähdään se, että ihminen on vaikka 50-vuotias tai 70-vuotias, niin milloin ihminen on vanha? Niin olkaa hyvä. Kuka vaan. Olisi kiva kuulla teidän ajatuksia. Haluatko Polina kertoa ensin? Joo. Kuinka monta vuotta on vanha? En tiedä, se on riippuu henkilöstä tai ihmisestä. Joo. Koska joskus esimerkiksi maaseudulla minä vain sanoa Ukrainasta esimerkiksi. Joo. Naisia maaseudulla voi olla 55 vuotta ja hän on kun vanha. Joo. Mutta joskus jo toinen nainen samassa ikäisessä voi näyttää nuorempi ja kuin keski-ikäinen ihminen. Joo. On Kyllä. riippuu. Missä asuu, missä, mitä tekee, joo, mikä maat, joo. Joo. Se elämän historia Joo. vaikuttaa. Joo. Joo. Okei. Entäs mitäs Selin ajattelet? En ole varma, onko tämä mun kulttuurin näkemys vanhasta iästä, mutta minusta tuntuu, että mun kulttuurissa eli Turkissa ehkä noin 50-kymppiset, eli sellaisia ihmisiä pidetään jo vanhoina, mutta mä en ole samaa mieltä. Mun mielestä ehkä 70 on ehkä sitten vanha. Mun mielestä vielä 60 on ihan keski-ikä nykyään. Esimerkiksi minä kävelen joka päivä mun isäni kanssa ja se pystyy kävelemään ihan reippaasti ja se on 62 vuotta vanha. Ja niin silloin vielä se voima ja
Niin, mutta ehkä se vaan, se ajatus muuttuu myös iän myötä. Esimerkiksi mä muistan, kun mä olin lukiossa tai nuorempana. Mä luulin, että jopa 30 oli niin iso ikä, että se oli vanha, mutta nyt mä olen 34-vuotias ja se ei tunnu siltä ollenkaan. Ei tunnu vanhalta. Joo. Joo. Oliko se niinku kolmekymppinen tuntui vanhalta, niin kuin sä sanoit? Joo. Joo. Se on ihan hauska, koska mun lapset ovat nyt about 30-vuotiaita ja mun tyttärellä oli just tämä kriisi. Nyt hän on niin kuin tosi vanha, kun hän on 30 vuotta. Sanoin, joo, totta, sä olet todella vanha. Mä täytän tänä vuonna 56. Eli mulla on jo aikuiset lapset ja 30 kriisi on lapsilla. Se on hauskaa. Mutta niin kuin sanoit, niin se ajatus todella muuttuu iän myötä. Joo. Joo, kyllä. Hyvä. No niin, entäs Remia, mitä sä ajattelet, mikä on vanha sun kulttuurissa? Mistä se tuntuu, se riippuu henkilöstä, koska kun mä tulin Suomeen, joka päivä mä näin tosi vanhoista ihmisistä, jotka ovat tosi aktiivinen ja he ajattavat autoja, he autoja kävelevät joka päivä. Se yllättäisi minua, koska Intiassa, jos henkilö on 50, he näkevät tosi sairauksia ja vanha. Mä luulen, että se on henkilö aktiviti. Se pitää life, their life, like joo. Sä voit sanoa ehkä niin kuin, se pitävät heidät ehkä elinvoimaisina tai energisinä tai aktiivisina Joo. tai terveinä. Se on myös varmasti terveyskysymys. Terveys. Joo. Mä näin tosi vanha ihmisistä jo, mutta en India en voi näin 70 vanhoja ihmisistä, mutta Joo. joo, sen eri kulttuuri. Joo. Joo, mai. Joo, kyllä siis Suomessa erityisesti naiset elävät usein tosi pitkään ja nyt ehkä se trendi muuttuu vielä, koska hoidot paranevat ja tietysti ihmisten elämä ei ole niin kovaa, niin se vaikuttaa. Joo. Hyvä, no sitten tämä on kommentti vielä. Kiitoksia näistä tähän asti. Joo, minusta Suomessa ja Kiinassa tässä asiassa tosi selkeät erot. Suomessa se iästä ei puhuta niin julkisesti kuitenkin, sinä liian vähän. Mutta Kiinassa ihan se pitää, jos 50-vuotiaana se pitää jo vähänä. Joo, mutta Suomessa, jos minä sanon, minä olen se 50, ei melkein 60, mitä sitten? Se ei kuka ota niin vakavasti. Mutta Joo. Kiinassa se on näitä jo niin vähäntä. Ja sitten Kiinassa on monia sanontoja. Sen mukaan, että kuten tämmöinen 20.
20-vuotias on kuin kukka. Ja jos on se 30-vuotias, on nainen naisille, se 30-vuotias on jo kuin tofu murid. Mikä? Tofu, tiedätkö sinä tofu? Tofu, Tofu. joo, tofu. Ahaa. Tofu murid, se ei ole enää arvokas, se on murid, se ei ole saa syödä, se tofu yleensä on kova ja pinta. Okei. Se kokonaisuutena, sillä jos murit, se ei ole mitään arvoa enää. Onko se niinku mikä tofu, mikä muri? Tofu murit, jos on tofu rikki, sillä tofu tämä rakennetaan. Tofu oli Ahaa, syönyt. olisiko se niinku muussia, tofumuussia vai? Muusi, joo, voi muura, mitä niin sanoo, muuri vai muusi? Vai muruja? Muruja, joo, minä yritin sanoa muruja. Tofu muruja, ahaa, Joo, okei, voi vuodessa voi. on jo tofu-muuruja. Ja sitten kun minä en ollut naimisissa 30-vuotiaana Kiinassa, minä en löytänyt sopivaa miestä. Sitten minua kutsutaan, nykyään myös kutsutaan, jos on 30-vuotiaasta ja vielä sinku, sinne kutsutaan jäänyt nainen nimillä. Joo. Sitten ei ole Se mitään on se. arvoa. Joo, ja sitten vielä semmoinen sanotaan kuin 30-vuotias aikuistui ja 40-vuotias kypsyy. Ja sinne 50-vuotiaana jo tietää taivaan antama kohtalo. Sinne pitää jo hyväksyä, niin se on jo, ei ole enää toivoa. Joo, onko se niinku tietää taivaan antaman kohtalon? Ahaa. Joo, ei ole enää toivoa. Ja sitten Kiinassa, kun minä kävin Kiinassa, minä tiedän kuinka vähän minä olen se nimityksen mukaan. Läksä, jos nuori, kuka vaan tahansa, kaikkia se naisia kutsutaan, jos nuoria naisia kutsutaan nimillä Kaunutar. Ahaa. Kaunutar. Ja sitten sen jälkeen on se sisko, iso sisko. Sinne vielä jälkeensä äiti, teti, se joku kutsui teti, sinne voi kuvata. Sinne se vähän teti. Joo, okei. Joo. Kyllä, siis toi nyt on ehkä niinku suomeksikin, jos on, voidaan puhua, että on sellainen keski-ikäinen täti-ihminen, niin Joo. sit voidaan niinku sanoa, että on sellainen niinku täti-ikäinen tai tädin ikäinen, mutta joo. Kyllä, aika hauska. Eikö sitten näillä, jos toi 30-vuotias sinkku on jäännösnainen ja sitten 30-vuotias on tofumuruja, niin eikö sitten 50-vuotiaalla ja 60-vuotiaalla enää ole mitään tällaista Ei, kukka enää tai mitään. Ei. Se on ihan ei vähän huono mitään? se jo, Joo. joudessa. Joo. Joo. Pukeutetaan jo kyllä. Joo. Siinä mielessä varmaan niin kuin Suomen kulttuuri on kyllä aika semmoinen hyväksyvä tai sellainen, että toisaalta täällä on niinku probleema se, että monet vanhat ihmiset ovat yksin ja perhe asuu kaukana, mutta sitten taas toisaalta, niin, ja mä en nyt tiedä, musta kuitenkin niinku teidän monien kulttuurissa arvostetaan vanhuutta tosi paljon. Mä en tiedä, arvostetaanko täällä sitä niin paljon, mutta johtuuko se sitten osittain myös siitä, että me ei niinku nähdä, että se on ihan normaalia, että ihminen on 70 ja hän on tosi aktiivinen ja hän pärjää itse Joo. kotona. Minä Vai? työskentelen tämän ravintolassa juuri niin. Niin. Minun se kulttuuri mukaan, kun minä juuri tulin Suomeen, sitten minä aina halusin auttaa vanhuksia. Sitten työkaverini sanoi, elä, eikö sinä, eikö, hän kokee, sen asiakas voi kokea tämmöinen häpiä tai jotakin. Joo, joo, joo. Sitten minä tajusin, että okei, minä ei pitää auttaa, joo. Joo, he eivät halua ehkä, tai ehkä niin kuin me myös ajatellaan tosi paljon sitä sillä tavalla, että mitä itsenäisempi hän on, niin sitä enemmän hän Joo. tuntee, että hänellä on niin kuin voimaa ja energiaa, että eivät halua apua, jos he eivät niin kuin oikeasti tarvitse. Joo. Mutta on kyllä toisen tyyppisiäkin vanhuksia, että monet tykkää siitä, että heitä autetaan paljon, että riippuu vähän ihmisestä.
Joo. No, onko teidän mielestä jotain semmoisia asioita, mitä ihminen ei voi tehdä nuorena, mutta voi tehdä vanhana? Tai sitten päinvastoin, onko sellaisia asioita, mitä voi tehdä vain nuorena, mutta ei vanhana? Miten tekeminen liittyy ikään? Kuka vaan, kenellä tulee idea. Lapsen syntyminen. Kyllä, joo. Eli ei, no, nykyään on tällaisia ihmejuttuja, että et voi saada nykyään lapsen tosi iäkkäänä, mutta normaalisti se liittyy kyllä siihen nuoruuteen. Oliko sulla Polina joku ajatus mielessä? Joo, kun ihmiset nuorena voi tehdä paljon esimerkiksi paljon ammattia, missä sinä voi tekee mitä kun sinä nuorena, esimerkiksi kun en tiedä, joku urheilija tai puoli, mitä se on, puolustus, armeija. Joo, niin kuin armeijan, onko sotilas? Joo. Jos sotilaista tai armeijan lentäjät. Joo. Voi olla myös, kun nuorena on hyvä, mitä se on, nuorena voi harrastaa joko ekstremaali urheilu tai vaellusta tai kipeily, kun se on jo se ekstrem ja ekstrem joo, kun vaikea sanoa. Noi on varmaan tosi tyypillisiä. Just esimerkiksi mun poika on koripalloilija, taikka on, no, hän on nyt edelleen ja hän just täytti 30, niin hän on jo vähän aikaa suunnitellut, että se ammatti loppuu, että he jäävät tavallaan siitä työstä sitten ehkä joskus siinä vaiheessa, ja se on varmasti ihan hyvä, koska ihmisen fysiologia, monet Joo. urheilijat ovat tosi rikki sitten, kun he ovat Joo. iäkkäämpiä. Myös Joo, tanssi. Kyllä. kyllä. Balettitanssijat eivät normaalisti ole 70-vuotiaita. Joo. Ehkä voi tanssia kyllä, mutta että ehkä se laji on vähän erilainen. Joo, kyllä, hyvä. Lisää kommentteja. Ei tarvi mennä järjestyksessä, mutta jos Selin sulla on jo ajatus koossa. Saa Ei sanoa. ole. Mullakin tuli mieleen huippu-urheilu. Että ne vaan pärjää paremmin nuorempana. Mutta ei mitään muuta tule mieleen, kun esimerkiksi mä ajattelen
kielten oppimisen kannalta, ja no, molemmat pärjäisivät hyvin mun mielestä. Monet siis ovat sitä mieltä, että nuorempana kielten oppiminen käy paremmin, sujuvammin. Mutta mun mielestä vanhempanakin on etuja siinä mielessä, että silloin, jos on eläkkeellä, esimerkiksi on paljon vapaa-aikaa ja sitten voi olla myös tietoisempia kuin ehkä jotkut nuoremmat ihmiset ja voi olla selkeämpi tavoite mielessä ja nekin voi auttaa kielten oppimisessa mun mielestä. Eli nuori ikä ei ole sinänsä sellainen iso etu mun mielestä. Niin voi olla, että sen oppiminen tapahtuu nopeasti, mutta ehkä unohtaminen myös voi tapahtua nopeasti, jos Joo. ei ole hyvä strategia. Ja, Niin. joo, ja siitä mä nyt en ole vähän aikaa lukenut mitään tutkimuksia siitä, mutta siitä varmaan löytyy myös, että musta sun, mitä sä kerroit, niin se vastaa sitä, että mitä tutkijat ovat myös löytäneet. Et kyllä kaikki sanoo, että mä olen niin vanha, en mä voi oppia, mutta se ei todellakaan ole totta. Et, eikä vain kielen oppiminen, vaan kaikki oppiminen. Et jos, kyllä se varmaan se motivaatio ja strategia, millä tavalla sitä tekee. Ja kun sulla on kokemusta, jossa osaat yhdistää sitä tietoja sun vanhoihin kokemuksiin, niin se voi olla todella tehokasta. Joo, ja oppimalla myös oppii paremman. Eli kun on oppimisen kokemus tallessa, niin sä voit hyödyntää sitä oppimisen eteen. Tuo oli kivasti sanottu, jos on oppimisen kokemus tallessa, että se on niin kuin hyvät oppimisen taidot. Joo, no onko Remia sun mielestä jotakin, mitä ei voi tehdä vanhana tai? Mitä tekee ihmisen ikä? Onko se kysymys? Joo, tai niin, että onko jotakin, muuttuuko joku sellainen, että kun tulee paljon ikää, niin ei voi tehdä enää? Tai mitä fysiologiassa tapahtuu sellaista niin kuin ratkaisevaa? Mielestäni ihmiset ikäänivät mielenterveyden mukaan, jos mä ol, jos esimerkiksi mä on keksikäin, jos mä on keksikäinen, mun mielestä mä olen naurempi, sitten mä voin tehdä, jos mä haluan. Ikka on vain numero. Onko? Joo. Joo. Ja sitten siinä sellaisessa tapauksessa sitten ikä on vain numero. Joo, toi on aika suomalaista ajattelua. Joo, koska siellä on kaikki vanhoja ihmiset, he ei halua apua. Se on oikea, joo. Se on oikea. Mun vanhan hoitajaosastolle on paljon vanhoja ihmisiä. Joskus se ei pysy apua. He tekee kaikki themselves.
Joo. Kaiken itse. Joo. Itse. Joo. Joo. No onks tao sulla tapahtunut jotain muutoksia, mitä liittyykö jotkut tekemiset tiettyyn ikäkauteen? Joo, juuri tämä stand-up-tekeminen, se on se uskomaton. Tuntuu niin uskomattomalta, minä voin tehdä vielä Suomessa ennen kuolemaa. Minä aina se ennen kuolemaa, mutta Kiinassa ei voi kuvitellakaan sitä. Ja siten se, mä olen tosi kiitollinen tästä mahdollisuudesta, koska juuri sitä jo tasa-arvoisen siten ikä, ei kukaan sano, että sinä liian vähän, mutta jos Kiinassa, sinä olet niin vähän, oh my god. Mutta tässä ei kukaan sanonut mulle sen. Tehdään vain kivaa, hienoa, mene vaan eteenpäin. Ja minä yritin sanoa, että minä olen jo vähän. Mutta ei kukaan pitä sitä huomiota. Joo. Joo. Sitten minä pitää käydä tätä hyväksi. Yes, joo, ihana tässä. Kuitenkin vaikka mutta näytän vielä nuorelta. Mutta tietää, kuinka vähän itse sisältä. Joo. No joo. Mutta kyllä siinä on niinku sellaisia asioita, että ehkä sellainen asia kuin palautuminen, että sä teet jotakin asioita, niin se ei olekaan, kun sulle tulee ikää, siis puhun nyt itsestäni, en sinusta, vaan, niin palautuminen on hitaampaa ja sitten ei, onneksi ei ole niin nopea reagoimaan kaikkeen, eli on vähän, mutta esimerkiksi liikenteessä, niin kyllä joskus näkee semmoisia tosi iäkkäitä autoilijoita, niin huomaa, että reaktionopeus on aika paljon hitaampi. Että kyllä se sitten jossain vaiheessa alkaa vähän rajoittaa sitä, mitä voi oikeasti tehdä. Ja tietysti ihan fysiologiset jutut, että näkö heikkenee, voi heiketä, kuulo voi heiketä ja monet asiat muuttuu. Monta vuotta sitten mulla oli vielä tämä silmä heikenee. Sitten minulle tehtiin sitten se leikkaus, mitä linssileikkauksia. Joo, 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 ja se auttoi. sinne ihan koin, minä olen nuori, eikä enää kuin vähän. Se auttaa paljon. Joo, eikö sua pelottanut? Joo, siellä hetkellä kyllä silloin vähän pelotin, mutta kuitenkin joo, minne olikin nopeasti, kun se eteensä kirkautuu, eikä tarvitse mitään silmälasia. Aina unohti Joo. silmälasit. Joo. Joo. Joo, nämä on mielenkiintoisia asioita, jotka sitten, ja niin monen asian löytyy korjaus, ja nythän on kaikenlaisia lääkkeitä tulossa, että voi hyvin olla, Joo. että ehkä me eletään ikuisesti. Katsotaan, kuinka käy. Ei ehkä fysiologia kuitenkaan kestä sitä. Joo. Haluatko joku teistä kommentoida vielä? Täällä oli tämä, että miten niin kuin lapsiin ja vanhuksiin suhtaudutaan. Onko teillä jotakin, mitä haluatte tästä sanoa? Onko lapsiin tai vanhuksiin suhtautuminen? Oletteko te huomanneet eroja eri kulttuureissa eri maissa? Kommentoitiin jo tuota hoitamista, että ainakaan Suomessa monet vanhukset ei tykkää siitä, että heitä hoidetaan ja hoivataan liian paljon, mutta se semmoinen niin kuin arvostus on varmasti tärkeää ihan jokaiselle ihmiselle, mutta miten näette tai miten ajattelette? No, ainakin täällä vanhukset nimittäin odottavat, että lapset hoitavat heitä. Joo, ja täällä tosiaan arvostetaan ja kunnioitetaan vanhuksia paljon. Ja ne odottavatkin sellaista käytöstä esimerkiksi busseissa, jos nuorempi ihminen istuu paikalla. Joku vanhempi ihminen voi odottaa, että miksei tuo anna mulle sen paikan. Joo. Siellä on semmoinen odotus. Niin. Ja
yleisesti vanhemmat ihmiset, eli vaarit ja mummit, elävät lastensa kanssa. Eli niitä ei jätetä yksin yleisesti. Onko se tavallista, että Turkissa perheet elävät samassa kaupungissa vai onko se mahdollista, että he asuvat niin kuin kaukana toisistaan? Joo, on mahdollista. Joo. Mitä On sitten kun, erilaisia. niin, mitä sit, kun niin kuin vanhemmat vanhenevat ja he alkavat tarvita enemmän, niin muuttavatko sitten lapset sinne heidän luo vai miten se tapahtuu käytännössä? No silloin vanhemmat voi muuttaa niiden lapsensa ja Ahaa. lapsen lapsensa Joo. kotiin. Joo. Niin, että se menee niin Erityisesti, päin. joo, erityisesti jos isä tai äiti, eli yksi niistä on kuollut ja yksi elää yksin, ja silloin se muuttuu Joo. lasten kotiin. Joo, okei. Joo. Joo. Mites muualla? Kun minä aluksi tulin Suomessa, ja sitten eräs tämä lapsi kutsui hänen äitiä nimillä, eikä äiti, vaan sitten auti, tyhmä auti. Sitten minä olin ihan järkyttynyt. Mitä on mahdollista? Wow, hänen lapsensa, pieni lapsi, ihan kutsui hänen nimiään. Joo, se oli tosi, kuten Kiinassa ei voi kuvitella. Se pitää ihan äiti, ei saa koskaan kutsua nimillä. Joo. Se on varmaan, no ei se mun mielestä Suomessakaan ihan tavallista ole. Että se on ehkä, kyllä jossain perheissä näin on, mutta ei se ole ehkä se tavallinen juttu, että kyllä kuitenkin suurimmassa osassa perheistä on äiti tai isä tai äiskä ja iskä. Mutta joo, se on mahdollista kyllä. Mites toi, Kiinassa varmasti myöskin se vanhempien arvostus on tosi tärkeä. Joo, tosiaan meillä se oikeastaan hierarkia. Vähemmät ovat korkealla se suvussa ja se perheessä. Minä pitäisin sitä semmoinen ahdistavan asialta, koska sinä ei saa ilmaista omaa mielipiteitä. Sinä aina pitää hyväksyä, mitä vähemmät sanovat. Tosiaan. Ei, vaikka sinä on eri mieltä, vaikka sinä ei tykkää, eikä se sen ole järkeä heitä mielipiteet, mutta silti sinun pitää hyväksyä, koska hän on vain sen vähän ylhäällä. Joo. Onko tämä niin kun yleensä aina näin vai onko siinä myöskin eroja eri perheissä tai eri suvuissa? Yleensä jo pitää olla semmoinen, jos on perheyhteisö, jos haluaa pitää sitä harmonia yllä. Joo, joo. Miten minite sitä harmia, harmonia. Joo. Ja sitten se vähän sisko, tämmöinen konfusilaisuutensa, juuri tämmöinen hieno. Niin. Ja joo, Joo. pikkuveli pitää kunnioittaa isoa veliä. Joo. Iso veli pitää kunnioittaa isää ja sitten menee ylöspäin. Työntekijä itse pitää kunnioittaa ylhäällä johtajia. Mitäs mä oikein kirjoitan tänne? Isoveliä. Ja sitten niin kuin ja se koskee myöskin työkulttuuria, eli Joo, työkulttuuri. joo. Ja Joo. vaimon pitää kunnioittaa miestään, joo. Joo. Joo, se on kyllä, se on
niin kuin valtava ero, se on iso kulttuurinen ero, että se on, onko se ollut vaikea olla sit Suomessa, kun Suomessa se on oikeastaan vähän Niin, niin kuin päinvastoin. ihan alussa minä jo ihan kunnioitin lapsi isää, ihan se tee kaikki, koska minä ajattelin, että se kuuluu muun tehtävääni. Kunnes kokeilin Joo. paljon asioita, että minä ei tarvitse tehdä, minä ei tarvitse aina kysyä häneltä lupaa, minä voin Niin. tehdä mitä haluaa. Se Joo. pikkuhiljaa vapautuu ja jo itsenäistyy. Joo. Joo, ja tuo itsenäistyminen on varmaan se, mitä niin kuin lapsille tapahtuu. Et kun, niin kyllähän heidän täytyy oppia kunnioittamaan vanhempiaan ja arvostamaan, kun he ovat pieniä. Mutta sitten kun heille tulee viisautta lisää, niin sitten se itsenäistymisprosessi alkaa. Et se on niin kuin, itsenäisyyttä pidetään kuitenkin tosi tärkeänä arvona Suomessa, että lapset oppivat toimimaan itsenäisesti myös. Joo, se on mielenkiintoista ja kaikessa on puolensa. Se on, se on, tota, se on tosi mielenkiintoista ja olisi kiva elää. En tiedä, onko mahdollista elää monta elämää ja kokeilla erilaisia versioita. Että. Mutta tämä on vähän huuteessa taas, sitä hyvä puoli on tässä taas tämmöinen huolehtia toisista, ihan vaan huuteen asti. Niin. Se on Joo, tunnustus. se on tärkeä asia. Ja siitä voitaisiin kyllä oppia tosi paljon, että Suomessa on ihan liian paljon yksinäisiä vanhuksia. Joo, tuleeks Pauliina Remi ja haluatteko lisätä tähän vielä? Mä yritän, en voi. Kokeile. Joo, okei. Mielestäni lasten tulee arvostaa vanhoisia ihmisiä. Nykyään lapset menevät ulkomaille, jos opiskelemaan tai töihin. Siten vanhoiset jäävät kotiin yksin. Mutta he eivät halua mennä lasten kanssa. Koska he eivät sopivat toinen maan kulttuuri ja saa sen takia he asuvat kotona yksin sitten tehevät kaikki asiat itse. Mielestäni nuoret ihmiset pitää huolta vanhoista. Se on en tiedä, mikä sen. Se on Vastuu. joo, vastuu. Joo, se on vastuu. Mä kirjoitan näin, että se on heidän vastuullaan tai se on heidän vastuunsa. Oliko se, Joo. mitä sä ajattelit? Ja mä ajattelin, se on maailman kulttuuri. Se on, joo, se on, mä, joo. Joo. Lohan, Tai joo. se, niin, se on sellaista inhimillistä tai humaania, tai se kuuluu niin kuin ihmiselle tälle lajille, että huolehtii perheestään. Joo, okei, okay, hyvä. Tuliko Polinalla vielä jotakin, mitä haluat lisätä?
Ukrainassa lapsiin ja vanhuksiin suhtautuu. Joo. Joo, on melkein sama kuin Turkissa. Joo. Mutta vanhemmat asuvat omassa asunnossa. Voi olla myös asu lapsen kanssa, mutta joo. Ja vanhemmat aina jo haluavat lapset pitää huolta. Että lapset joo Mä pitävät. kirjoitan näin päin, että lapset pitävät huolta heistä. Joo, heistä. Joo. Haluan sanoa myös, että Ukrainassa vanha ihmiset aina ajattelevat, että he on niin vanha, even if he ei noin 60-vuotias esimerkiksi, mutta he sanovat, että me ei voi urheilua tekee mitään, ei voi, joo, he eivät, joo, tekee töitä tai mitään, mutta nyt kun on sota ja paljon vanha ihmiset haluavat auttaa armeijalle ja tekee ruokaa tai mitä se on, neula, villasukat tai en tiedä. Tekee erilainen tavaroita. Joo. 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 Nyt kaikki auttavat armeijaa ja vähän yhteiskunta on vähän changed. Muuttunut. Joo. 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 Joo, kyllä se sota muuttaa kaiken. Se muuttaa ihmisten käyttäytymistä. Se on varmaan vielä, onko sellaista paljon, että esimerkiksi jos ukrainalaisesta niin kuin nuori osa perheestä muuttaa toiseen maahan, niin vanhukset eivät ehkä halua lähteä, vaikka ei ole turvallista asua, niin he haluavat jäädä kotiin. Onko tällaista paljon? Joskus ei, joskus joo, joo. Minä tiedän, että paljon vanhat ihmiset muutin Euroopan Joo. erilainen maan, Joo. mutta joskus vanhat ihmiset sanovat, että se on mun maa ja haluaa kuoli talla. Jäädä Jäädä. in occupied territories Joo. even yeah.
Joo. No se on ihan, että se on mun maa ja mä haluan jäädä mun maahan tai mun omaa maahan tai mun. Joo. Suomeksi se olisi isänmaa. Onko se Ukrainassa äidin maa? Isänmaa, se on Onko se ukrainaksi isänmaa myös? Joo, isänmaa. jossain nyt mä en muista, missä se oli, että niin kun se oli Joo. kans mielenkiintoista, että Suomessa sanotaan, että se on niin kun isänmaa, eli se on se mun kotimaa, niin jossain Joo. maassa se oli äidinmaa, mutta Sama Ukrainassa, joo. joo. Kyllä, joo. Katsotaas, meillä on muutama minuutti tässä aikaa ja mä tiedän, täällä on varmaan aika monta juttua. Haluatteko te puhua mielipiteen vielä? Ehkä se on parempi, että mä en kysele kauheasti, koska aika menee niin nopeasti. Täällä on ehkä nämä on niin pitkiä keskustelujuttuja. Ehkä me otetaan vaan tilanteet. Tässä on pieniä tilanteita. Mitä puhut? Vaikka Selin, sä voit aloittaa. Sä olet pussissa. Pussi on täynnä ja vanha nainen tulee pussiin. Ja niin sä istut siellä pussissa. Mitä sanot? Ja nyt jostain syystä sä puhut suomea. Joo. Jos on tosi vanha nainen, ja, niin mulla on vieläkin voimat. Mä kysyisin, että hei, tarvitsetko paikan? Niin mä voin seisoa ja haluat istua tänne, jos tarvitset. Mutta pitäisikö teititellä? Joo, toi on hyvä kysymys. Se on tosi kompleksinen kysymys tuossa Remian kanssa just. En tiedä, huomasitko Remia, mutta vähän kommentoimme tuossa päivän tunnilla tätä. Niin tämä on tosi vaikea kysymys Suomessa, koska jos ihminen on oikeasti tosi vanha, niin sitten se on ok, voi teititellä. Mutta sitten jos sä teitittelet, vaikka esimerkiksi jos joku teitittelee minua, niin mä voin olla vähän vihainen, koska mä ajattelen, että sinä ajattelet, että minä olen tosi vanha. Ja sitten taas nuoria ihmisiä ei normaalisti teititellä. Eli et haluatko sä, että hän tuntee itsensä vanhaksi, koska sä käytät sellaista formia, joka on varattu vanhoille ihmisille. Joo, tosi vaikea kysymys, mutta mitä sä ajattelet, kuinka vanha sun kuviteltu henkilö on? En tiedä, sanotaan 70. Niin, kyllä sä varmaan aika turvallisesti voit sanoa, että tarvitsetteko paikan. Joo, tarvitsetteko paikan, jos haluat te istua tänne. Joo, me nyt teititeltiin. Joo, hyvä kysymys myös. Joo, no sitten, onko Tao seuraava? Vanhus kävelee kadulla ja jotain putoaa. Oh, vanhus, jotain putoaa. Oh, anteeksi, huomaatko? Ah, anteeksi, voisiko minä auttaa? Sinulta puuttuu siitä jotain. Oliko huomannut? Tässä, ole hyvä. Teetittelisitkö? Joo, tässä oli Miten jotain. muutat sen teetittelyksi? Oh, huomasitteko te? Joo, anteeksi, voisinko minä auttaa sinulta? Joo, teiltä Putosi jotain. Huomasitteko te? Joo, tässä ollaan. Joo, minä voin auttaa. Ole hyvää. Ole vai te? Joo, olette. Olkaa hyvää. Joo, tässä. Olkaa hyvä. Joo, tässä olkaa hyvä. Joo, kyllä. Jos haluat teititellä, mutta sitten jos hän näyttää vähän nuoremmalta, niin sitten toi sinä on kyllä ihan ok. se on vähän riski joka kerta. Se on vähän riski. Mä luulen, että
monilla suomalaisilla ihmisillä on tämä probleema, koska he eivät halua loukata. He eivät tiedä, että loukkaantuuko hän vai onko hän iloinen siitä, että sä teitittelet. Niin he löytävät tällaisia kiertoilmauksia. He sanovat sen jotenkin toisella tavalla, että sun aloitus, että anteeksi, voisinko minä auttaa? Tämä putosi. Eli he jättävät kokonaan sen sinä tai te pois, koska jos he eivät tiedä, että onko se hyvä vai ei. Joo. Hyvä, joo. No sitten Polinalle tulee, sä menet naapurin rouvan 80-vuotis syntymäpäiville. Mitä puhut? Moi. paljon onnea. En tiedä, mitä sanoa. Ehkä sä viet jotakin tässä. Minulla on hyvä syntymäpäivä lahja sinulle. Se on tehty, mitä se on, käsi tehty. Ah, käsin. Sinä sanoi, että että sinä aina mitä se on tuntuu? Okei. Sinun aina kuuma? Kauhu. Mitä? Kylmä vai kuuma? Kylmä, joo, kylmä. Ja minä tehtiin se neulo. Tässä on. Neuleen. Neuleen, joo. Okei, joo. Sinun. Joo. Kyllä, joo. Ja nyt sä valitsit, että sä voit sinutella, mutta jos tämä naapurin rouva on sulle tuttu, sä tunnet hänet hyvin ja te olette tehneet sinun kaupat, niin voit hyvin käyttää. Eli sinun kaupat on se, että olette sopineet, että saa sinutella. Et jos hän on 80, niin hän on sen ikäinen, mikä varmasti voi jo vähän odottaa, että teitittelemme. Hyvä, kiitos. Remialle vielä viimeinen. Vanhus on kaatunut kadulla. Mitä sanot hänelle? Mitä on kaatunut? Anteeksi, mitä tapahtui sinulle? Onko kaikki hyvin? Onko sulle on jotain sairaus? Voin soittaa kotisi tai vienko sinut kotisi? Haluatko vettä? Voin auttaa sinua. Mennään lääkärin. Joo, jos tarvitsee. Joo, ja sama juttu Joo, kuin tässä. tuossa. Joo, sama juttu kuin Polinalla, niin onko sulla joku sairaus, niin sit jos hän on tosi iäkkään näköinen, hän näyttää 80, 90, 100 vuotta, niin sitten voi sanoa, että onko teillä joku sairaus, voin soittaa teidän kotiin tai vienkö teidät sinun kotiisi, niin voin auttaa
teitä. Et siinä on taas se problematiikka, mikä on tämän tyyppisissä, jos ihminen ei ole tuttu. Ja sitten kysymys tällaisessa tilanteessa, niin voinko sinutella sinua? Tai voinko sanoa sinä, haluatko, että haluat, tai toinen tapa ehkä, että haluatko, että teitittelen sinua, voi olla. Mutta jos on joku katastrofi, niin sitten se ei ole ehkä se numero yksi tärkeä asia. Okei, hyvä. Anteeksi, joo. Saanko minun kysyä jotain? Joo, ilman muuta. Sä sanoit, että vaikkapa keski-ikäinen ihminen voi loukkaantua, jos sitä teititellään. Ja haluan kysyä, loukkaantuuko sitten vanhus, jos sitä ei teititellä? Voi olla. Okei. Okay. Se on mahdollista. Okei. Okay. Joo. Eli se riippuu niin paljon siitä ihmisestä ja ehkä vähän niin kuin perhekulttuurista myös, että mitä hän on niin kuin kokenut. Ja se voi johtua tai se voi riippua myös joskus ehkä ammatista. Että jos hän on ollut korkea-arvoisessa ammatissa, niin voi olla, että hän on enemmän tottunut teitittelyyn. Ja sitten jos hän on ollut sellaisessa suorittavassa työssä, jossa ei ole niin tarkat säännöt, niin sitten voi olla, että hän on tottunut siihen, että kaikki sinuttelevat. Et se riippuu kyllä tosi paljon ihmisestä. Okei, kiitos. Joo, kiitos. Kiitos teille. Oli taas mukava jutella. Mä luulen, että nyt on aika mennä Joo, nukkumaan tai kävelylle. Kiitos Kiitos. paljon. Kiitos paljon. Hei hei. Kiitos ja hei. Hyvää viikonloppua. Moi. Moi.